No niin, nyt olisi vähän apikan testejä. Bensapinta säädetty, nyt toimii hyvin. Siellä on nytten tota kaasarissa. Mistä vapaa? Vaihepolina tuonne. Tosiaan. Kaasarissa on nytten 103.6 pääsuutin, neulan sokka ylimmässä. Ei oo vielä ihan täydellinen, mutta ihan ok. Jes kerrankin meni testilenkki ilman ongelmia, mutta sitten tippui se takavala suoja. Pitää se jotenkin lyö sinne kiinni ja varmaan ehkä liimata se, niin se ei tipu sitten uudestaan. Juu.